Hello, hello, kaikki ihmiset, joo, kyllä. Ja kaikenlaista tämmöistä ihmeellistä. Koneprojektia ja ynnä muuta kaikkea. Ja ensinnäkin kiitoksia lahjoituksesta. Välillä vähän tahtoo jäädä. Siis rakemmamme upsin projektia ollut enemmän ja vähemmän. Ja tässä tuli taas yksi projekti lisää. Täytyisi tutkia, mikä tämä on. Tässä tuli semmoinen laatikollinen. Enemmän. No, kaikkia mä nyt en pysty. Tuossa tuli viskilasia ja tämmöisiä niin kuin biljardiaiheisia ja muuta kaikkea. Täytyy tehdä niistä myöhemmin biljard. Ne ei ole nyt täällä. Niin kuin on toisessa paikassa X. Ja täällä tuli tämmöinen lähetys. Kannettava. Eikö tää on raahattava nykyään? Mitenkä tää on kevyt on? Akkuhan tässä on paskana. Muistit poissa. Biosin batteria tallella. Minä tää menee? Kova levy menee. Onko tää semmo vittu paikka ollenkaan? Tää jumalauta. Perkele. Tämmönen HP. Raahattava tuli aika riisuttu mallinäköjään. No, on riisuttu malli. Kyllä. Täällä on tosissaan lisää asia siihen. Kyllä. Siinä on hiirikosketin ja juttu ja näppäimistöt on täällä. Hyvin on purettu. Ruuvit on tallessa kaikki. Oho, kolme. Kiinio, kamma. Tässä onkin sitä projektia. Riisuttu läppäristö, mutta ei mitään. Puhaltamisen kulma on mitään vikaa. Otetaan tuota taustalevy auki. Tarra irti. Liiraus rasvaa ja uudet piit ja tämmösiä. Tässä on ollut mielenkiintoinen homma. Onks tässä? Täällä on muistit ja kovalevy tässä. Ei mitään kuule. Tässä on tää näppäimistä pohja. Lattakaapelit ja tämmösiä. Ja viestiä pukkaa koko ajan. Ei mitään. Ja täällä on laturikin näköjään. Laitetaan kuule poika kuntoon. Jos mä katsoo, että onks tää, jos tää on tupla yli. Hetkinen. Mikäs täällä lukee, onks tää 3 amperin vai 2 amperin laton? Ei saatana, kun ei näy. Kolme ja puolen ulottuu. Eli tää on 17 tuumaselle. Tämä, kyllä kyllä. Ei mitään, tässä on sitä. Täällä on akkukin näkynää. Ette muuten pojat tiedä kuinka monta akkua mä oon purkanut. Varmaan 50 ja tossa on yksi pahvilaatikoneen näitä. Ja niistä mä oon kyhännyt kaiken maailman muita akkuja porekoneisiin. Ynnä muuta kaikkea, ynnä muuta kaikkea. Jopa tämmöteen sekin. Tää kolisee, tää on upsin akku, ei kun tätä kannettavin akkuja, niin hyvin kiertää. Oi, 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 tässä eilen mä korisin justiinsa tohon yhteen 20 000 vanhaan einhelliin. Taas uudestaan ja mä yhden akun lisäsin, että saadaan jännitettä. Taas toimii. Ei mitään, niin. Tässä on semmonen projektien projekti, mutta ei mitään, niin. Niin. Katsellaan, ihmetellään. Mikähän HP täällä sitten olikaan? HP 655. Semmoinen tapaus. Sitten mulla on
levyasemia löytyy jonkin verran, vaikka mä oon puolet heittänyt menee, niin löytyy. Ja tuonne tulee se puhallin yksikkö, niin ei mitään, niin pannaan poika kuntoon. Tämmösiä. Näihin kuvia tunnelmiin. Otetaan taas. Niin. Pannaan hyötykäyttöön ja ruuvit siellä, kun pitäisi olla. Mä sanoinkin, että mulla on 2 kahvikupillista kannettavia ruuveja, niin ei mitään. Poliisiasia ihan jumalauta. Kato, kun Hami luvatti, mikä siinä. Joulupukille terveisiä. Toivottavasti saa OH6 luvat, ei mitään. Mä kyselenkin jo, että mikä on. Meni poika puihin. Ei ollutkaan lupia. Joo. Semmosia. Jatketaan.